Labesto Oy. Isännöitsijätoimisto Vuorelta, Satu tässä huomenta. Hyvää huomenta. Asbestikartoitusta tarvitsisin. Millaisella aikataululla pääsisitte tulemaan? Onko kiireellinen tapaus? Tarvittaessa pääsen nopeastikin paikalle. Voisitko lähettää vielä talon tekniset dokumentit, niin saadaan kartoituskäynti hoidettua sujuvasti. Selvä. Laitetaan tulemaan sähköpostitse. Tutustun asiakirjoihin ja soitan sinulle ennen kuin lähden tulemaan. Kiitos soitosta. Ok, selvä homma. Nähdään sitten kohteessa. Labeston asbestikartoituksissa kokenut haitta-aineasiantuntija tutkii alueet huolellisesti ja selvittää rakennusmateriaalit, jotka tyypillisesti sisältävät asbestia. Tämän jälkeen hän ottaa tarvittavat näytepalat laboratoriotutkimusta varten. Labeston asbestitutkimuslaboratoriossa materiaalinäytteet tutkitaan ja analysoidaan huolellisesti. Tämän jälkeen näyte tutkitaan mikroskoopilla. Laboratoriotutkimuksessa löydetään rakennusmateriaaleissa käytetyt terveydelle haitalliset asbestikuidut. Kartoittaja ja laboratorio tekevät yhteistyössä asbestikartoitusraportin. Näin asiakas saa asbestitutkimustulokset käyttöönsä nopeasti. Isännöitsijätoimisto Vuorelta, Satu tässä hei. Labestolta tuli nyt sitten nämä asbestikartoitukset ja tosiaan tässä kohteessa ei löytynyt asbestia, joten voidaan jatkaa alkuperäisen suunnitelman mukaisesti. Ei muuta, kiva, moi!